Tulevaisuuden menestyjiä ovat ne yritykset, ne kansakunnat, jotka parhaiten soveltavat tekoälyä. Suomella on kaikki edellytykset olla edelläkävijänä tässä, ja voi tässä vaiheessa jo sanoa, että tekeillään oleva strategia kiinnostaa kansainvälisestikin. Me olemme edelläkävijä ja siihen me tarvitsemme niitä elementtejä, joita tämä ohjausryhmä tuo. Itse pidän tekoälyä ehdottomasti mahdollisuutena. Sen avulla me pystymme tehostamaan meidän julkista taloutta. Se tulee olemaan lukuisille yrityksille erittäin iso mahdollisuus. Se tulee siirtämään myös työtä halpatyömaista takaisin Suomeen. Uhka se voi tietysti olla joissakin tapauksissa, mutta siinä meillä poliitikoilla on rooli. Meidän pitää pystyä niitä uhkia estämään politiikalla ja lainsäädännöllä. Uskon, että tekoäly tulee seuraavan 5 vuoden aikana muuttamaan meidän kaikkien jokapäiväistä elämää, parantamaan palveluita. Mielenkiintoinen sektori ja iso sektori on terveydenhuolto, jossa se tulee varmasti tekemään isoja muutoksia kotisairaanhoidon osalta ja myös muissa sairaalapalveluissa.